Morjesta JP. Moro Jimmy. Pystyisikö nopeasti kertomaan tässä porukalle puun kiertokulusta? Mitenkä se menee? Joo, eli kun me tässä on tehty kaikkia hoitotoimenpiteitä jo vuosikymmeniä ja metsä on tullut sitten elinkaarensa päähän. Ja tulee avohakkuvuoro ja siitä nyt puhutaan tässä. Motokuski hoitaa tavaran laatuvaatimuksien mukaan, eli katkoo puut laatuvaatimuksien mukaan. Ajokone vie ne tien varteen, rekka nostaa pankolle, vie ne tehtaalle, siitä loppukäyttäjälle ja sillä välillähän tällä on jo istutettu uutta metsää kasvamaan hiilinieluksi. Olisiko mitään nippelitietoa motokuskista? Motokuskihan tekee vuorossansa noin 8000 päätöstä ja se on jopa enemmän kuin hävittäjä lentäjällä. Kyllä. Eli ei ole ihan pelkästään istumista tämä homma. Ei, kyllä tässä saa miettiä, että mitä tätä paineleepi menemään. Kyllä. Paljon kiitoksia, Jip. Kiitos.